päästään vihdoin viimein tekemään tätä videopostausta. Ja idea on siis se, että tästä olisi kaksiosainen. Ekassa osassa eli tässä mä esittäisin ton Elmon kaikki varusteet ja sitten seuraavassa kissan varusteet. Mä just huomasin, että Elmolle on tullut ihan hirveästi varusteita, mutta niin. Meillä on Fiffin Gino merkkinen koulusatula. Tässä on tosi leveä selkärangan tila ja 17,5 tuumaa. 17,5 tuumaa on vähän iso mun pepulle, eli mä keikun vähän liikaa. Jalustin remmit on ihan jotkut merkittömät mun mielestä. Ja sit meillä on Dukf Designin noin jalustimet, mitkä on tämmöset Burberry. Ja tällä hetkellä meillä on siihen sopiva kouluhuopakin. Siihen meillä on kangasvyö, missä on sitten joku tämmönen tekokarva. Ja mä maustan musta toi karva, niin se ei näyttäisi ihan törkelöltä. Estepenkkinä meillä on Stuppenin Siegfried. Tää on muuten tosi hyvä satula, mutta tää on tosi kova, tää penkki. Jalustin remmit on taas merkittömät. Sitten mä sain synttärilahjaksi puuilosta tämmöset vihreät metallijakkarit. Sitten meillä on Showmasterin tämmönen musta lomaani täällä. Mä laisin siihen semmosen aivan lampaakalman, mutta ne on niin kauhean kalliita. Sitten meillä on 125 senttinen nahkavyö, jousto toisessa päässä. Sekä musta rintalemmi, mihin saa maltingaanin. Ne saa myös irti. Meillä on omia satulahuopia hirveän vähän. Sen sijaan Peninalla niitä on yli 70, niin me laitetaan sieltä. Mutta tässä on tää vihreä, missä on kirjattu Elmon nimi. Yleishuopa. Sitten täällä on näitä Peninan huopia, mitä me laitetaan esimerkiksi Cavalorin yksi. Sitten on keltainen, missä on ihaa täällä. Ja sininen, missä on tähtiä. Sitten tää on itse asiassa mun kouluhuopa. Sitten tää on meidän kisahuopa. Sitten on sökkimuhle. Ja Eurostalin tämmönen vihreä kouluhuopa. Ja ihan paskanen. Sitten meillä on riimuja. Molemmilla päässä tietenkin nyt yksi, mutta Elmo on tämmönen sininen, joku ihan merkitön, joku arveke. Sitten tää vihreä on meillä yleensä kisamatkoilla mukana sitten. Tää on Lamiseltin ostettu valsteenilta muistaakseni. Sitten kuljetuksessa meillä on kans häntäsuoja Holtzen, koska Elmo hinkkaa peppuille takaseinään. Ja sitten meillä on Lidlistä ostetut kuljetussuojat, jotka on nyt tämmöisessä kasassa. Nämä on ainoat meidän kuljetussuojat, mitkä menee Elmolle, kaikki muut on ihan liian isoja. Ja nääkin on vähän tuppaailman liian isot. Näissä on vaan huono puoli se, että tässä on 6 talvaa jokaisessa. Ja sitten kun niitä ottaa pois, niin ne tallautuu takaisin kiinni. Sitten meillä on ketjuliimun naru. Ihan vaan näön vuoksi. Sitten. Tää on itse asiassa kissanloimi, mutta kissa ja Elmoa ei liikuta samaan aikaan. Ainakaan tähän asti. Tää ollaan liikutettu, mutta harvoin kissa ja Elmoa liikutetaan samaan aikaan.
mitä on sitten kuljetuksessa tällä talvella ja syksyllä. Tää on Horse Comfortin, tää on Fleece vuoli sisällä. Tää on kyllä kanssa sitten kissellä päällä tallissa, jos on kylmempää. Tää ei oo yhtään Elmon värinen, mutta tavallinen fleece-loimi kuivatukseen. Horse Comfortin viroloimi, mikä on mun mielestä niin maailman kaikkein paras kuivatusloimi ikinä. Ja tää menee Elmolle, jos on hikinen ja se menee takaisin ulos. Tai sitten talvella se on paras kuivatukseen. Sitten meillä on Eurohunterin musta fleece-loimi fullneckille, mikä on just ostettu, mutta se on ollut nyt jo hirveästi käytössä. Tää on myös Kissen alunperin, mutta Elmo on sitä aina välillä käyttänyt. Ihan tommonen hiki tai tämmönen niinku kesäksi tarkoitettu tämmönen, mikä tää on, hikiloimi, verkkoloimi, no mikä tiedä. Sitten tää on kans alunperin Kisselle ostettu, mutta mä pidän tätä molemmilla hevosilla niinku talvella niinku pepun päällä. Tää on Eskatonin, ja tässä ei ole jalkalenkkejä eikä mahavyyde, tässä on vaan tässä edessä kiinnitykset. Ja. Tää on ihan uusin ostos. Tää on en tiedä minkä merkkinä, mutta tallitoppaloimi, tämmönen paksu, missä on fullnecki. Elmo saa sen sitten kun se klipataan ja tulee pakkaset. Ja koska mä ostin tän viime vuonna Kisselle, kun se klipattiin. Tää on loimisuojus, lavasuojus. Mutta Kissää ei tänä vuonna klipata, mutta Elmo klipataan. Niin tää menee Elmolle sitten. Ja se on muutenkin se on vähän pieni Kisselle. Sitten haljakassit. Ne on kisakäyttöön Eskatonin vihreä pakki, missä on hiusrakkaa, pampuloita ja sitten vihreitä haljoja, Magic Brush, sitten tämmönen kätevä kinnas. Sitten joskus mä otan mukaan myös noin sakset, jos tää ei vielä kisapaikoilla, mutta kotona hevosilla on yhteiseksi Elmolla ja Kisselle Hansboon iso tämmönen pakki. Ja tää on sit vielä tämmönen erillinen juttu, missä meillä on Magic Brush ja kaviokoukut. Sitten suojia, on vähän keltynyt. Meillä on ihan yleiseen estetreeniin kotona merkittömät mustat jännessuojat sekä Holzen vihreät hiutussuojat. Valmennuksiin ja vähän edustustilaisuuksiin BL:n lampankalpas tai tämmöiset pehmustetut sisälmykset. Jännessuojat sekä hiutussuojat. Nämä on nyt ihan paskaset, kun ne oli meillä viimeksi valmennuksessa. Sitten ihan uudet Eurohunterin ostettiin sikapäiviltä. Yhteensä 30 ja 4 suojat. Niin tämmöiset onks nää neopreen ihan on, niin mitkä menee niinku koko sääden ympäri ja kenttäsuojiksi. Nää on ihan ei ole vielä kertaakaan käytetty. Kumiputsit, mitkä on vähän isot Elmolle. Sekä vihreät joustopintelit ja vihreät fleece-pintelit. Sitten nää ei vielä pitkän aikaa pääse käyttöön, mutta mä ostin Peninan Acrolle Sökkömöölen kankisuitset, mitkä on tämmöstä pyöreitä nahkaa. Mutta nyt kun Acro lähti, niin mä en itse asiassa antanut näitä sen mukaan. Joten nää jäi meille, niin Elmo saa sitten käyttää näitä sitten joskus me päästään helppoa tasolle.
meidän kotiteeniin. Meillä on tämmöiset pyöreiksi ommelut plus tummatuskeet Eurohunterin suitset. Niissä normaalisti on myös kuvalaimet, mutta nyt ne on meidän valmennus- ja kisasuitsissa, mitkä on näissä on myös ihan englantilainen turpalemmi ja nää on meidän kisoissa ja valmennuksissa. Ja näissä on paksut kolmipalkkuolaimet tämmöisellä pyöreällä keskiosalla ja vihreä otsapanta. Nää on ihan muuten vaan niinku, näitä on jokainen osa tyylin eri suitsista otettu. Sekä meillä on ohjausajoon. Ostin 4 € yhteensä kuolaimet sekä suitset. Nää on ihan jonkin merkkiset, mutta en tiedä mikä. Ja siis nää on niinku lavisuitset. Mä en yleensä käytä edes tätä turpalemmia, jos se on ihan turha. Ja sitten omppukuolaimet. Siinä oli sit pistinko, eipäs ollutkaan. Sitten lisää kisatavaraa, eli melko uusi ostos. Amiselin jännessuojat. Sekä samaa sarjaa hivutussuojat. Sekä Nortonin putsit, mistä Elmo on saanut jo yhden tarran irti, mutta ne pysyy siitä huolimatta silleen. Sekä Showmasterin neonpreeniputsit, mille mä en ole vielä keksinyt käyttöä, mutta ehkä niille keksii käyttöä. Ja siinä on.